And I'm really happy to have you all here and for everybody to know who we are. We are a very mixed company. We have handpicked you, and this company consists of people who are working on psychiatric or mental health field in any different positions. And then we have also the government paid and organized actors in the different regions that have the reform on their responsibility in way or another. And let's see what's going to happen and how it's going to work. My name is Harriet Finnesoveri. You can see my name over here. At present, I'm actually the chief medical officer for the elderly care, or actually for the home care in Helsinki City. And I'm working as a professor in the National Institute of Health and Welfare. And then I also have been part of Interai more than 20 years. This is us. We have organized this meeting, Matti Mäkelä from National Institute over here. He's going to be your chair after I finish my presentation. And Jyrki Heikkilä from what is it in English again? Varsinais-Suomi. You are chief physician in psychiatry in Southwest Hospital District of Finland. So welcome from Helsinki City part and National Institute of Health part and Health and Welfare part and Turku City and Southwest District. No, something. That's great. Anyways, tervetuloa. Ja nyt hyökätään asioihin ja mä oon lämmittelybändi. Mä en ole psykiatri, mulla on aivan toinen ala, mutta tämä esittely tässä on sitä varten, että kaikki ymmärtää, miksi tämä on pantu tällä tavalla kasaan, kun tämä on pantu kasaan tämä ohjelma. Ja nyt me lähdetään katsomaan niin, että katsotaan ensin pikkuset taustoja tämän avauksen jälkeen. Ja erityisesti niin kuin sote silmälasien läpi, se on niin kuin yksi tärkeä asia. Ja sitten katsotaan, mitä nämä RAI-tiedot voi tähän sote-uudistukseen ja maakuntauudistukseen ehkä antaa niin kuin psykiatrian osalta. Ja näillä eväillä mennään sitten tämä loppupäivä. Kaikille niille, jotka ei tiedä, this is a picture of Finland, and actually our reform is in these two pictures. You can see the first one that is dotted in small, tiny little regions. And until now, even today, all these little regions have independency as to the social welfare and health organizations. And when you are looking at the picture of Finland, you can see that when the population is aging, it's very obvious that the very tiniest, smallest little communities have no ways of having financial responsibility on the area. It's going to be very hard. And therefore, these districts are merged together into a little bit larger districts, and the idea is to be better capable of taking care of the health and social welfare in these areas. As you can see in this picture over here, the number of communities or these small independent local governments has gone down during the past years, and now it's going to go down quite a lot. Jos me katsotaan nyt tässä sitten, miten nämä erilaiset alueet menee, niin onhan tässä aikamoinen ero näiden tämän pienimmän, mä nyt lasken tuon Ahvenanmaan pois, ja tämän suurimman välillä. Ja tässä on vielä paljon miettimistä, että miten nämä kaikki tavoitteet, mitä hallituksella on, niin miten ne tulee toteutumaan. Ja nyt tätä kokousta varten, niin tässä on hallitusohjelman niin kuin ne pääkohdat, ja mä oon avannut sieltä hyvinvointi ja terveys, digitalisaatio ja reformit kohtaa, koska nämä on niin kuin sellaisia asioita, jotka voi koskettaa meitä, kun me mietitään, että miten nämä tulevaisuuden palvelut kannattaisi suunnitella. Ja kaikki, mitä mä sanon ja mitä sitten kollegat sanoo tässä jatkossa, niin
niin kuin sillä mielellä, että mitä tämä merkitsee tälle psykiatrialle ja miten se istuu niin kuin näihin kuvioihin. Ja jos näistä nyt vähän katsotaan, niin tuosta voisi avata toi ensimmäinen kohta tuolla. Täytyy katsoa, joo, ei näy hiirtä täällä. Ei haittaa. Kaikkein ylinnä tässä ylimmässä ruudussa lukee, jos sinne taakse näkyy, että palvelut asiakaslähtöisiksi. Ja tämä on yksi niistä niinku suunnista, joka varmaan tulee jatkumaan tässä yhteiskunnassa niinku vielä ohi näidenkin reformien, että miten me saadaan enemmän asiakaskeskeisiä hoito- ja palvelumuotoja ja ylipäänsä, niin kuin, että kansalaiset tarttuu niin kuin, tähän, näihin asioihin. Sitten on tietenkin tämä terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen, mutta että se, mitä olen tuohon nyt poiminut vähän enemmän tuossa jatkossa, on eriarvoisuuden vähentäminen. Lapset ja perhe, ikäihmiset tietenkin, koska siitähän tämä koko uudistus on lähtenyt liikkeelle. Mutta sitten tämä palvelujen digitalisaatio. Et jos me ruvetaan digitalisoimaan palveluja, niin meillä pitää olla aika tarkkaan tiedossa se, että mitä ja millaisia asioita sinne mennään ja että ne asiat, joita siellä on yksiselitteisiä ja että ammattihenkilöstö osaa toimia niiden avulla. Sitten jännä asia on tämä kohta 4 täällä, tämä otetaan käyttöön kokeilukulttuuri, kärkihanke tuolla digitalisaation alla, 3. Palikka tuolta ylhäältä päin, 3. laatikoitu. Ja tämän kokeilukulttuuri, jos me niin kuin ajatellaan sitä, niin yksi vaikea asia onkin se, että kun lähdetään polkaisemaan erilaisia muutoksia, niin millä sä seuraat ja millä sä pääset sanomaan, että tämä onnistui. Että me ollaan hyvin äkkiä siinä tilanteessa, että joo, musta tuntuu, että tämä oli hyvä juttu, mutta se ei nyt oikein niin kuin tässä lähdössä riitä, että musta tuntuu. Ja sillä tavalla tietysti niin me kaivataan sitä sellaista tietoa, johon voisi nojata. Ja sitten on tietenkin tämä koko reformijuttu, joka on tuossa alimmaisessa laatikossa, että tehtiinpä me mitä tahansa, niin me tarvitaan noita ylempiä laatikoita siellä. No, vähän näistä lähteistä. Kuka ei ole käynyt tuolla THL-sivustoilla, niin siellä on aivan mainio tällainen tiedosta arviointiin -sarja, joka Pekka Rissasen johdolla on laitettu kasaan, ja siellä on mielenterveydestä jonkun verran asioita myöskin, ja niitä kannattaa käydä kurkkaisemassa. Se on hyvin niin kuin karkeata tietoa, perustuu Sotkanettiin, mutta mä oon jotakin täyttänyt niin kuin täkypalana tässä, kun mä itse valmistelen. Ja jos menette Sotkanettiin, jonne kaikki pääsee, niin tällainen näkymä tulee mielenterveyspalvelujen alla, ja siellä on sitten niitä tietoja, mitä ylipäänsä sinne on hilmoissa syötetty. Ja niin kuin kaikissa tietokoneohjelmissa, niin niihin tämä menee, että garbage in, garbage out. Mutta että jos sä paat hyvää kamaa sinne sisään, niin sä saat hyvää kamaa sieltä myös ulos. Ja se on yksi tämän päivän aihe myöskin. No nyt niille, jotka ei tunne tätä RAI-järjestelmää, niin mä annan ihan lyhkäisen tietoiskun siitä, että mitä tämä on ja mitä tämä ei ole ja mihin sitä voidaan käyttää. Ja tämä sen takia, että meillä on nyt tämän aamurupeaman viimeisenä puhujana John Hurdis, joka tulee tuolta Kanadasta. Ja hän on pitkään tutkinut näitä ja itse asiassa perustanutkin koko tämän mielenterveysinstrumenttisetin. Ja ne hänen työtoverinsa on laatinut ne kysymykset ja testannut niitä kysymyksiä. Häneltä on tietysti toivottu sitten vähän sen sorttista esitystä, mutta siellä tulee nämä termit, joita mä oon tänne poiminut, niin näitä termejä tulee hyppäämään esiin, että pääsette paremmin hollille, kun mä muutaman asian sanon. No ensin tästä koko järjestelmän taustasta, tämähän on semmoinen järjestelmä, joka on syntynyt 80-luvulla jo Yhdysvalloissa. Ja kannattaa nyt muistaa, että siihen aikaan kuviteltiin vielä, että henkilökohtaiset tietokoneet on mahdottomuus ja että siihen tarvitaan kokonainen huone. Ja siitä huolimatta niin tämä järjestelmä on tehty suoraan digitaaliseksi. Et kuinka se niin kuin olikin silloin niin, että se rakennettiin sitä varten, että voi kaiken komputerisoida. Ja sitten 90-luvun alussa jo syntyi tämä voittoa tavoittelematon Interaiku-tutkijakonsortio, joka tekee sitä tutkimuksensa ja tutkii näitä instrumentteja ja näillä instrumenteilla. Ja sillä tavalla levinnyt sitten erilaisiin maihin. John Hurdis tulee näyttää vähän näitä karttoja, että keitä tässä niin kuin oikein on mukana. Mutta että jos me niin kuin ajatellaan, että niin kuin se on aina niin, että jos me mitataan jotain, niin meidän täytyy miettiä, että mitä varten ne mittarit on tehty ja miksi se tiedonkeruu on olemassa, niin tämä tiedonkeruu on olemassa
hoito- ja palvelusuunnitelman tekemiseksi. Et se on niinku se ensisijainen syy, miksi tämä tieto kerätään, että sitä käytetään sen yksilön hyödyksi. Mutta sitten niistä samoista asioista, jotka kerätään ylös, niin niistä saa koottua sellaisia algoritmeja, joilla voi tehdä maksujärjestelmiä. Siitä me kuullaan tänään, Magnus esittää siitä. Ja sitten voidaan tehdä laadunseurantajärjestelmiä, erilaisiakin. Ja tätä voi käyttää tietenkin tutkimukseen, sitä mä en olisi laittanut tähän. Me ollaan Suomessakin, me ollaan tehty vissiin 9 väitöskirjaa niin kuin näistä aineistosta, mitä meillä on. Et ei niin kuin ihan pääsimpää. Ja sosiaali- ja terveyspalvelujen suunnitteluun. Ja se on ehkä niin kuin se nyt tämän päivän juttu, että et mites niin kuin tätä voisi hyödyntää ja miten tätä tulisi hyödyntää. Ja varsinkin niissä kunnissa, joissa tämä tieto kertyy nyt ihan itse aikojansa. Mutta että, niin kuin mikä tämä järjestelmä on, että kun päästään tähän saakka, niin yleensä ihmiset, jotka ei ole koskaan tästä kuullut, niin on huulipyöreänä, että no, mikä se on tämä juttu? No se on sitä, että omahoitaja kerää tietoa ja se on standardoitua tietoa ja kaikessa, olitpa se millä hallinnon alalla tahansa, psykiatriassa, vammaispalvelussa, akuuttihoidossa, päivystyspoliklinikalla, missä tahansa, niin siellä on niin kuin tietyt samat kysymykset, jotka on joka paikassa mukana. Se tekee sen palvelujärjestelmän niin kuin järkeväksi mutta että, ja sen seuraamisen. Mutta sitten jokaisen, niin kuin tämän ytimen lisäksi, niin siihen kuuluu sitten tämmöisiä terälehtiä. Tämä on tämmöinen päivänkakkaramalli, että esimerkiksi jos ajatellaan mielenterveys- ja päihdepalveluja, niin sitten täällä on mielenterveys- ja päihdekysymyksiä ja nämä yhdessä tämä ydin ja ne mielenterveys- ja päihdepalvelun kysymykset muodostaa ne mielenterveysinstrumentit. Mutta sitten tuohon voi laittaa toisen, jossa niinku otetaankin tuo ydin ja vaikka kehitysvamma-asiat, niin sitten siitä muodostuu kehitysvamma-instrumentti. Ja se IDIS on se, että kokonainen tämmöinen instrumentti, siinä on aina se ydin ja terälehti, se on digitalisoitavissa. Ja sitten ehkä yksi niistä mielenkiintoisimmista asioista, joita on aika vähän vielä hyödynnetty, mutta jotka näiden uusien tietojärjestelmien mukaan, niin kuin Apotti esimerkiksi, jotka tulee sinne sisään istutettuna, se on tuo CAP-järjestelmä ja John Hurdis tulee puhumaan siitä vähän. Eli ne on tämmöisiä herätteitä. Ja niin kuin näitä herätteitä voidaan keksiä vaikka 5 miljoonaa erilaista, jotka niin kuin tuntuu fiksulta kliinikkojen mielestä. Mutta se pointti tässä on, että nämä herätteet on sellaisia, että ne pitää sisällään vähän sitä tietoa, että no mitä sitten pitää tehdä, jos tämä hälyvalo vilkuttaa. Ja mistä sitä lisätietoa pitäisi hakea ja näin poispäin. No sitten jokaisessa kokonaisessa instrumentissa on myös näitä laatuindikaattoreja ja suurimmassa osassa on tämä maksujärjestelmärunko. Ja sitten näihin voi liittää sen henkilön oman kokemuksen siitä omasta elämästään ja saadusta hoidosta. Että tällaisilla eväillä mennään. Ja sitten tämä, mistä me tänään puhutaan, niin nämä varsinaiset alueet on tämä alkujaan niin kuin sairaalahoito on kehitetty osuus. Tuolta alhaalla lukee nuo käyttöalueet. Sitten on avohoitoon kehitetty osuus ja sitten on tämä tämmöinen enemmän niin kuin seulontaan ajateltu tämä ESP, joka on nyt yhteensovitettuna sitten somaattisen akuuttihoidon kanssa myös, joka on sillä tavalla niin kuin aika hauska ajatus. Mutta nyt me ei puhuta siitä somatiikasta. Tämä päivä on niin kuin mielenterveysasioille. Ja jos haluatte otsakkeita katsoa, niin täällä on nyt läjä kaikkia näitä otsakkeita ja kaikki niin kuin virkeet huomaa heti, että täällä on numero 11 ja täällä on numero 11. Tämä tietokone ei antanut mun muuttaa näitä numeroita. Ne jäi nyt tollaiseksi tuohon ja olkoot, mutta että oikeasti niin kuin 19 kohtaa tuolla. No joo. Nyt mennään hallituksen hankkeisiin. Nyt täytyy katsoa vähän, mitä kello on. Joo, hyvin mennään. Mennään hallituksen hankkeisiin. Ja nyt ruvetaan, niin kuin, nyt alkaa varsinainen lämmittelyosuus, että mihin sitten muut saa tarkentaa. Että täällähän on yksi iso osio on tätä, että pitäisi vähentää tätä eriarvoisuutta. Ja kun me muistetaan, miten sirottunut ja pienistä palasista Suomi on kasannut, niin nyt sitten näille erikokoisille maakunnille asetetaan tätä toivetta tämän eriarvoisuuden vähentämiseksi. Ja nyt kysymys on siitä, että no millä tavalla kaikki tavoilla se voisi tapahtua. No tässä on ensin, mulla on päihdeongelmasta, tämä on sieltä Rissasen Sotkanetistä tekevistä jutuista, niin mitä me niin kuin maakuntatasolla voidaan nähdä. Niin, tämä on nyt sieltä osiosta katsottu, te näette maakunnat tuossa ensin tuossa vasemmalla puolella rivissä ja sitten siellä on näitä perusterveydenhuoltoa päihteiden vuoksi erikoissairaanhoidon avohoidossa ja sitten avopalvelussa olevia päihdeasiakkaita. Ja noiden pylväiden koosta ja muodosta, niin kuin se näkyy, että
kyllä tämä niin kuin maakunnissa on vähän erilainen. Ei mitään ihan dramaattista, mutta kuitenkin niin kuin palvelujen saanti on hyvin eri kokoinen eri maakunnissa. No totta kai niin kuin niitä asiakkaitakin on vähän eri tavalla, että sekin täytyy tietysti niin kuin ajatella. Mutta se pointti tässä on, että tähän saakka meidän vertailuihin käytettävissä olevat tiedot on hyvin karkeita. Että itse asiassa, jos me ajatellaan, että me ollaan niin kuin psykiatrian alalla tässä seisomassa ja hakemassa nyt tätä, mihin suuntaan tästä lähdettäisiin, niin meidän tähän saakka käytettävissä olevat tiedot, niin kuin siellä on diagnoosi, sellaista sitä saa irti, mutta oikeastaan niin kuin mitä kaikkia päihdeasiakkaissa esimerkiksi on kiinni, niin niitä tietoja ei ole olemassakaan. Miten sä niin kuin suunnittelet, kun sä tiedät vaan sen, että se on päihdeasiakas ja siellä on se diagnoosit ja ihmisten pitäisi kyetä tämän nykysuuntauksen mukaan elämään elämänsä kotona. Ja mitä se, että ihminen tarvitsee siellä kotona? Että tällaista niin kuin pataa. No sitten tähän otin niin kuin nämä ihan tälleen maakunnittain niin kuin erikseen, ja sieltä voi sitten jokainen maakunta katsoa niitä omiansa, nyt mä lupsahdin tuohon seuraava, katsoa niitä omiansa, mä en mene näihin tarkemmin, mutta että se miksi mä otin nämä asiat tähän näin, niin tuolla Uusimaa ja Varsinais-Suomi niin kuin väritetty vähän sen takia, että me ollaan niin kuin järjestämässä tätä nyt täällä Uusimaan ja Varsinais-Suomen kautta. Mutta niin kuin näette, niin nämä pylväät on vähän niin kuin eri kokoisia eri suhteessa toisiinsa. Ja nätisti kuvaa sitä, että erilaisuutta on, mutta tällaiset pylväät ei koskaan voi vastata siihen kysymykseen, että mitä mun pitää sitten tehdä. Ja sehän tämä pointti tässä on, että niiden asiakkaiden pitäisi saada asiakaskeskeisesti hyvää hoitoa. Ja mikä se heidän tarpeensa on, niin vastata niihin. Että se, että siellä on päihde, niin se on yksi asia. No, jos vertailua ajatellaan niin, ja mennään sinne asiakastasolle ja ajatellaan sitä, että minkälaisia asioita voisi olla, niin tässä on nyt THL:n raportista otettu suoraan THL:n tekemistä Matti Mäkelän putiikissa. Kiitos Matti, että saan käyttää tätä. Niin tässä on nyt tämmöinen top 10 erilaista asiaa. Täällä on tarvitsee apua IADL-toiminnoissa, tarvitsee apua henkilökohtaisessa hygieniassa. Täällä on negatiivisten oireiden astikkoa, positiivisten oireiden astikkoa, kasvanut todennäköisyys vahingoittaa itseään, kasvanut todennäköisyys vahingoittaa muita tai toista. Ja aktiivinen sosiaalinen suhde viime kuukauden aikana, päihteiden käyttö, kommunikaatio on heikentynyt. Tämä on nyt osa tästä raportista. Jos me ajatellaan, että meillä olisi niin kuin tiedossa tämän tyyppisiä asioita ja valmistellaan vaikka, no minne mä nyt se hukkasin, voi hyvänä aika. Valmistellaan vaikka uloskirjausta, niin mä tuosta niin kuin ympyröin muutamia asioita ja ympyrän sisällä niin kuin ajatellaan, että nämä ihmiset esimerkiksi, mitä täälläkin on, niin täällä on kasvanut todennäköisyys vahingoittaa itseään tässä nimenomaisessa yksikössä. Viime syksynä vuodelta 2017 tässä yksikössä on 30 ihmistä ja täältä pitäisi sitten vaikka tuolla profiililla oleva ihminen kotiuttaa, niin mitä se vastaanottavan pään pitää tietää? Ja tässä me tullaan niin kuin suoraan siihen, että kun me tätä integraatiota rakennetaan näissä sote-jutuissa ja pyritään saamaan sosiaali- ja terveydenhuolto yhteen, psykiatria, somatiikka yhteen, niin mitä se vastaanottavan pään pitää tietää? Monet näistä ihmisistä tulee sitten kolkuttaan kotihoidon ovea ja tulee kolkuttamaan mikä minkäkin, ehkä jonkun asumisyhteisön ovea joissakin tapauksissa. Ja mitä näiden ihmisten pitäisi osata, jotka ottaa vastaan? Siellä on avun tarvetta, ei kuitenkaan henkilökohtaisen, vaan enemmän näissä välinetoiminnoissa. Pitää ymmärtää ravitsemuksesta, pitää ymmärtää tästä kasvaneesta todennäköisyydestä vahingoittaa itseään, mitä se tarkoittaa, miten mun pitää järjestää resurssit, minkälaista osaamista siinä yksikössä pitää olla. Siinä on aika monta juttua, jota täytyy niin kuin pitää hanskassa. Ja miten me hanskataan tätä päihteiden huoltoa. Tuleeko sosiaalipuoli jollain lailla vastaan, että elämässä olisi jotain muutakin kuin se pullo? Ja minkälaista sen pitää sitten olla? Mä en vastaa näihin kysymyksiin, mä vaan nostan näitä, mitä täältä voi löytyä. No, joo, anteeksi, meni, hurahti taas ohi. No jos me ajatellaan tätä RAI-järjestelmää, niin
me saadaan tästä järjestelmästä todella tietoa yhteisten pelisääntöjen ja kriteerien laatimiseen ja suunnitteluun. Tätä kannattaa pitää mielessä, kun me mennään eteenpäin. Ja meidän pitäisi niin kuin päästä tässä vanhenevassa yhteiskunnassa eroon siitä, että meillä on joku ikä ja me tarvitaan se diagnoosi. Siitähän meidän ei pidä päästä eroon, mutta meidän pitäisi saada jonkinnäköinen käsitys sen sairauden vaikeusasteessa. Jos mä ajattelen mun valtakuntaa, missä mä oon, kyllä siellä on ihmisiä, joilla on skitsofrenia-diagnoosi, mutta sille ei välttämättä ole mitään tekemistä sen hoidon tarpeen kanssa. Et meidän pitäisi niinku löytää se, että missä kohtaa ja minkä takia tulee se palvelujen tarve, mistä se kumpuaa. Ja silloin nimenomaan niinku siitä yhteistyöstä tämän somatiikan ja näin. Ja niin ajattelinkin, että nyt olisi niin kuin hyvä hetki miettiä, että mitä mielenterveys- ja päihdepalvelut tarvitsee ja haluaa. Ja sehän lähtee niin kuin sitten asiantuntijoista. No tämä oli yksi asia. Miten parannetaan ihmiskeskeistä hoitoa sillä tavalla, että me eriarvoisuus vähenee täällä yhteiskunnassa. Ja silloin se menee sitä hoitoa kohdentamalla ja että kaikille on tarjolla niin kuin sen tarpeensa mukaan. No sitten tästä digitalisaatiosta mä haluaisin oikeastaan ottaa esiin nämä herätteet, joista John Hurtis puhuu pikkusen lisää. Ja tässä ne on suomennettuna, hänellä ne on englanniksi ne kalvot. Ja mä oon suomentanut, että tämä ei ole missään tapauksessa mikään virallinen käännös, että kunhan niin kuin näppäsin englannista, että mitä se mun mielestä näyttää suomeksi, että käsitelkää tätä tällaisena. Mutta että näette näitä osa-alueita, mitä täällä on, että täällä on paljon erilaista asiaa, jota esimerkiksi jossain Apotissa tai jossakin muussa tietojärjestelmässä, josta voisi tulla häly, ja johon sitten pitää joko täpätä, että tähän on vastattu, tai sitten tehdä jonkunnäköinen suunnitelma, että mitä näille tehdään esimerkiksi. No sitten tämä on oikeastaan nyt tämä mun lempparijuttu, ja joka on tämmöinen tämänhetkisen hallituksen yksi myöskin lempparijuttu. Ja tämä kolmio kuvaa tässä keskitettyä alueellista asiakas- ja palveluohjausta Kaapoa, jota valmistellaan siellä ikäihmisten ohjelmassa, mutta nyt kun mä oon tehnyt ministeriön juoksutyttönä maakuntakierroksen, niin mulle on valjennut, että aika monet maakunnat suunnittelee tästä geneeristä, joka tarkoittaa sitä, että tähän mankeliin, joka tässä on sanottu, sinne ohjataan kaikki asiakkaiden kysymykset sosiaali- ja terveydenhuollosta. Ja sitä on testattu monissa maakunnissa jo kansallisten terveyshankkeiden kautta 2000-luvun niin kuin sieltä puolivälistä alkaen. Mutta se idea tässä on se, että kun ihmiset soittaa siihen yhteen numeroon, mihin ne on soittamassa, niin niillä voi olla myös somaattisen sairauden ongelmia tai niillä voi olla psykiatrisen sairauden ongelmia. Ja tämä leveä pää tässä mallissa kuvaa sitä, että monet ihmiset soittaa sinne, että asiat ratkotaan siinä ja sitten he ohjautuu ulos, koska ei heillä ole enää mitään kysyttävää. Mutta sitten sitä suppiloa eteenpäin rantautuu syvemmälle ja syvemmälle tuonne suppiloon, mitä enemmän pulmia heillä on. Ja tuolla suppilon ihan kapeassa päässä on sitten nämä paljon palvelua tarvitsevat. Ja mehän tiedetään, että nimenomaan psykiatria- ja päihdeasiakkaita on paljon sellaisia, jotka on just noita paljon palvelua tarvitsevia. Siinä vaiheessa, kun maakunnat menee tähän geneeriseen malliin, mun kysymys teille psykiatrian alan edustajille onkin, että mitäs tonne pitää laittaa ja mitä niiden ihmisten, jotka sinne puhelimeen vastaa, mitä niiden pitää mihinkin asioihin sanoa. Me ei voida ajatella, että tuolla leveässä päässä kysellään niin kuin kaikki maailman mittarit ja asiat, että yhtä ihmistä tutkitaan vielä ensi kesäkuussa, jos tänään aloitettaisiin, että se ei onnistu, vaan että siinä pitää olla järkevä systeemi, jolla ne ihmiset ohjautuu monialaisen ammattiryhmän ja erityisesti jos on kyse psykiatriasta, niin psykiatrian alan asiantuntijan, olipa se mikä tahansa, käsiin niin, että voidaan katsoa, että hän saa niin kuin sen avun, mitä hän tarvitsee. Mutta sitten tähän suppiloon kuuluu muutakin, ja tähän suppiloon kuuluu se, että tänne esimerkiksi voidaan niinku ajatella henkilökohtaista budjettia tai palveluseteliä, ja kysymys on, että mitä mielenterveys- ja päihdepuolella, tuleeko jotakin tällaista ylipäänsä mukaan. Tähän suppiloon kuuluu myös se, että jos tämä on maakunnan niin kuin seurannassa ja maakunta määrittää, mitä palveluja ihmisille on saatavilla, niin silloin miten nämä seurataan?
mikä se valvonta- ja seurantasysteemi tulee olemaan. Meidän avithan muuttuu tässä ja koko tämä systeemi muuttuu, mutta erittäin epätodennäköistä, että meillä niin kuin häviäisi tai muuttuisi tämä omavalvontavelvoite, joka me kaikki tiedetään, että se on kaikissa palveluissa, että sitä täytyy niin kuin katsoa. Eli koko tämä kuvio on semmoinen, joka täytyy ajatella niin kuin niin, että miten se integroituu kaikkeen muuhun. Ja jos me nyt sitten niin kuin katsotaan muutamaa asiaa, tässä on ihan oikeita kuvia, niin kuin näette tuolla on Pohjois-Pohjanmaan sairaanhoitopiiri, niin miten pitäisi suunnitella ja millä se tulee esiin ja kuinka se tiedetään, että ihminen on esimerkiksi itsensä vahingoittamisen riskissä tai toisen vahingoittamisen riskissä tai että siellä on väkivaltaista käyttäytymistä tai jotakin muuta. Voiko tällaisella haastattelulla sitä ylipäänsä saada selville vai pitäisikö meidän käyttää jotakin sellaisia indikaattoreita, joilla saadaan selville näitä riskejä? Ja silloin meidän pitäisi löytää niin kuin niitä viisasten kiviä, että niin kuin semmoista vähän mahtikysymystä, että millä mahdollisimman vähäisellä löydetään, eikä siinä kaikki. Sitten jos me löydetään noita asioita, te näette vähän yleisyyttä täältä, niin mihin nämä ihmiset ohjataan? Ja sekin pitää olla niin kuin mietittynä, että kuin se systeemi menee. Totta kai jos se tilanne on obvious. Ihmisellä on jalka poikki, niin eihän sen jää soittamaan tähän palvelunumeroon, vaan sehän menee siihen putkeen, mihin hän tietää kuuluvansa. Tai ihmisellä on ilmiharhaisuus ja tiedossa oleva sairaus ja sairauden relapsi, niin eihän se tätä kautta kulje. Mutta sitten on koko se muu porukka, jossa ne hautautuu tähän kaiken muun sekaan. Et tästä täällä on nyt sitten jos näitä niin kun katsotaan näitä ryhmiä, joissa yhtäkkiä onkin korkea riski, niin mistä me tiedetään, että miten meidän maakunnassa nämä asiat on, jos ei meillä ole siitä tietoa. Ja tämä tieto on haettavissa. Ja se on niin kun tämä. No sitten toinen iso asia on tämä päivystyspalvelujen integraatio, joka on niin kun yksi oma juttuunsa. Ja siellä maakunnissa, kun mä oon kiertänyt, niin me ollaan yleensä katsottu tätä kalvoa, jossa on niin kun tähän pätee kaikkiin, että päivystys haluaa tietää, miksi se ihminen on siellä päivystyksessä, olisiko tämä voinut havaita ja hoitaa aikaisemmin tämä asia, onko se päivystyksen käyttö järkevää, onko se pyöröovisyndrooma, mistä tämä ihminen on tullut ja millä eväillä me tämä tänne kotiin saadaan ja miten nämä vastuut jaetaan. Niin kuin näin. Ja jos me nyt niin kuin katsotaan esimerkiksi näitä psykiatrisia potilaita. Niin tässä on nyt Vaasan sairaanhoitopiiristä yhden osaston tämmöinen rakenne, että mitä ne ihmiset siellä on, tämä akuutti. Ja me katsotaan tätä porukkaa, että ikä silloin, kun ensimmäisen kerran ollut psykiatrisena potilaana yli yön, niin kyllähän tämä on niinku selvästi tämmöistä niinku nuoresta alkanutta ja pitkään kestävää ja pitkään hoitosuhdetta edellyttävää ja näin poispäin. Ja sitten myöskin, jos katsotaan samalta osastolta tätä porukkaa, että onko kykyä ymmärtää omaa mielenterveysongelmaa ja tämmöinen osittainen sairaanhoito tällä osastolla, joka tässä on, ja sitten tällä koko Vaasan sairaanhoitopiirissä ja sitten koko tässä meidän tietokannassa olevilla kaikilla asiakkailla, että näistä pääsee näistä vertailusta jonkunnäköiselle hollille siitä, että miten juuri meillä. Tämä kuvaa niin kuin ihan hirveän hyvin sitä myöskin, että miten niin kuin vertailutietoa voi käyttää hyväkseen. Totta kai näitä vertailuja ei ole tehty tätä seminaaria varten, vaan nämä on palautteita sitten niille kyseisille ryhmille. Mutta tässä on nyt sitten niin kuin ajateltuna vaan, että mitä me tiedetään niin kuin iäkkäistä. Me tiedetään iäkkäistä se, että kotonahan kaikki tapahtuu ja sitten kun se vointi rupeaa laskemaan, aivan analogisesti voidaan ajatella, että se psykiatrinen henkilö rupeaa niin kuin ajautumaan siihen kierteeseen, että tulee kiihtymystä ja oireet rupeaa provosoitumaan. Usein se on tapahtuu jonkun aikaa eikä samana päivänä, niin se kysymys tässä onkin, että miten me päästään käsiksi siitä, kun ne oireet alkoi, ennen kuin se ihminen joutuu tänne sairaalapalveluihin. Tämä väli täällä, kuinka pitkä se on. Me tiedetään, mitä se suurin piirtein on vanhuspalveluissa, mutta mitä se on psykiatrisissa palveluissa. Kenen sinne pitäisi mennä? Miten me voitaisiin tehdä yhteistyötä niin, että niiden niin kuin korkean alueen psykiatrian asiantuntijan ei tarvitsisi juosta tuolla kentällä pää kolmantena jalkana. Miten me ottaa haltuun tämä alue ja samoin kun sairaalasta tullaan, niin
niin iäkkäillä se on 2 viikkoa kotiutuksessa, kun ne riskit on kaikkein suurimmat deliriumiin ja ties mihin. Nämä on sitä mun valtakuntaa, ei teidän, mutta ei yhtään vähempi arvoista ole tämä ennen ja jälkeen sairaala-episodin oleva tieto. No, sitten vielä jotakin. Mä toivon, että multa jää pikkusen aikaa keskusteluun myös. Saattaa jäädäkin, kun ollaan viisaita. No sitten mä laskin vähän sieltä kotihoidon asiakaskunnasta, säännöllistä kotihoitoa. Tässä on 24 000 arviota. Ja mä laskin sieltä, että miten tavalliset asiakkaat, tässä ei ole nyt uusia vanhoja eroteltu. Mä tiedän, että Matti on esimerkiksi tarkka siitä, että katsotaan. Mutta että tässä on nyt niin kuin kaikki asiakkaat. Niin mä oon katsonut vähän, että miten päivystyspoliklinikkaa on käytetty, arvioita edellisen 3 kuukauden aikana, miten sairaalajaksoja on niillä ihmisillä ollut. Tässä ei ole niin kuin mitään ikäjakaumaa. Mä oon pannut kaikki sinne mankeliin. Ja sitten mä oon sulkenut pois sieltä muistisairaudet ja katsonut, että miten niiden asiakkaiden palvelujen käyttö on, joilla on psykiatrinen diagnoosi, mutta ei muistisairautta. Ja ne on tuolla punaisella tuossa, ja itse asiassa olisi varmaan voinut pistää vähän viisaamminkin esille, mutta että tämä summa summarum näistä kahdesta luvusta on, että tämä on hyvin samankaltaisia nämä päivystyspolin käytöt. Ja sillä tavalla niin kuin, ajatellen, että mikä näillä asiakkailla on se driving force, niin se ehkä ei ole kuitenkaan se psykiatrinen diagnoosi, vaan se on ehkä ne somaattiset sairaudet, mitä siellä on takana. Tästäkin voi tehdä ihan tutkimuksen. Ja itse asiassa olisi aika mielenkiintoistakin katsoa, jos me halutaan integroida palveluja ja jakaa se kakku sillä tavalla, että teidän ammattikunta hoitaa noi, meidän hoitaa nää ja noi hoitaa noi ongelmat, niin meidän pitäisi niin kuin tietää, ymmärtää siitä kokonaiskakusta paljon enemmän kuin ikä ja sukupuoli ja diagnoosi, jotta me osattaisiin tehdä tämä viisaasti. No joo. Tuossa on helsinkiläinen akuuttipalvelujen käyttö. Me ollaan helsinkiläisten kanssa tätä yhdessä katsottu ja vähän muutosagenttienkin kanssa katsottu. Ja tämä on sillä tavalla niin kuin mielenkiintoinen. Tämä on Helsingin ympärivuorokautista hoidosta, jossa on sitten ostopalveluja mukana. Tässä ei ole kaikki palvelutalot, vaan tässä on nämä tietyt palvelukeskukset. Mutta tämä on niin kuin hauska sillä tavalla seurantana. Tämä kertoo, niin kuin mitä voitaisiin tehdä. Niin tämä näiden akuuttipalvelujen käyttö kulkee niin, että täällä on yksi ostopalvelu, joka käyttää kaikkein vähiten meidän omat palvelut, joiden akuuttipalvelujen käyttö on noussut ja sitten laskenut. Ja sitten on noin siniset, jotka on ostopalveluja. Jos me aiotaan tässä maakuntareformissa ulkoistaa palveluja, niin meidän pitäisi niinku tietää, että mikä se hinta on. Ja minne ne kustannukset kertyy, ja onko niin, että jos me säästetään tässä rootelissa, niin ne kustannusten muodostuminen kaatuukin johonkin muuhun paikkaan. Ja esimerkiksi tässä on tilanne näissä Helsingin palveluissa, jossa me nähdään, että nämä on aika samanlaisia, nämä ei muutu niin kuin mihinkään nämä palvelujen käytöt, niin tämä alimmainen on sairaalajakso ja ylimmäinen on päivystyspalvelu, niin jos me näitä katsotaan, niin tämä mielenkiintoinen asia tässä on, että tuolla sinisellä viivalla kulkee sellainen insentiivi, että jo ensimmäisestä päivästä, kun se asiakas lähetetään pois, niin kaupunki ei enää maksakaan heille. Ja siitä huolimatta niillä on kaksinkertainen palvelujen käyttö, akuuttipalvelujen käyttö ollut koko aika tässä verrattuna omiin. Et tässä kohtaa se raha, jota ne maksaa, ei toimi rahallisena ärsykkeenä sille, että hoidettaisiin niitä ihmisiä siellä, missä ne on. Asiakasrakenteet on ihan samanlaiset, että se, että jollain on enemmän tarpeita, niin ei selitä tätä. Sitten mulla on yksi ainoa kuva perhe- ja päivähoidosta, tai siis omais- ja perhehoidosta, ja sen mä oon katsonut psykiatrisilla potilailla, ja mä haluaisin, koska tämä on hallituksen ohjelmassa, niin mä haluaisin osoittaa tämän kuvan, jossa tässä on taas ne kaikki 24 000 kotihoidon asiakasta, joista nyt on otettu jäljelle ne, joilla on, siis se on se 60%, joilla on jonkunnäköinen oma läheinen tai omainen, se ei välttämättä ole omaishoitaja, mutta läheinen tai omainen. Ja sitten mä oon katsonut niin, että tässä on punainen viiva,
erottuu hyvin, niin niille, jotka ovat punavärisokeita, niin tämä on niille, joilla on vain se psykiatrinen diagnoosi, ei muistisairautta. Ja miten se omainen kuormittuu palvelutarpeen mukaan. Täällä on vähäinen palvelutarve ja sitten erittäin runsas on tässä päässä. Ja kun te näette, miten se omainen kuormittuu, niin se kuormitus nousee jo aikaisemmin tuossa punaisella viivalla, kun tämä muissa kotihoidon palveluissa on hyvin vähäinen. Silloin, kun palvelutarve on vähäinen, kuormitus on vähäinen, mutta nuo omaiset kuormittuu psykiatrisilla potilailla jo paljon aikaisemmin. Ja se nousee vähän jyrkemmin tuo kurva kuin mitä se nousee muilla. Ja tämän mä toivoisin jättäväni niin kuin semmoiseksi täkköpalaksi psykiatrian palvelujen järjestäjille, että onko mitään niin kuin hyvää kikkaa teillä. Varmasti on. Ja miten ne hyvät kikat seurataan, että nämä kotona olevat tukijärjestelmät toimisivat niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla ja millaista tukea ne ihmiset tarvitsevat. Toka vika slaidi. No, jos me kerätään yhteen mielenterveys- ja päihdepalvelujen kannalta tämä RAI-järjestelmän käyttökelpoisuus tavallaan tai käytettävyys tässä sote-uudistuksessa näiden hallituksen ohjeiden mukaan, niin me löydetään täältä selkeitä elementtejä, esimerkiksi asiakaslähtöisyyteen parempaa hoitoa, me löydetään täältä eriarvoisuuden vähentämisen elementtejä, me löydetään lapsia ja perhepalvelujen huomiointiin, ja iltapäivällä tänne tulee Shannon Stewart puhumaan siitä lasten ja nuorten psykiatrisista instrumenteista, joita on olemassa, ja ne saadaan niin kuin yhteensovitettavaksi tähän. No sitten täällä on tietenkin nämä ikäihmiset, koska niitä me ollaan jo aika etabloitujakin sen asian kanssa, mutta digitalisaation tueksi löytyy vaikka mitä, kokeilukulttuurin tueksi löytyy vaikka mitä, johtamisen ja toimeenpanon kulttuuriksi löytyy vaikka mitä, ja sillä tavalla näiden reformien uudistamiseen. Niin kuin näistä näkökulmista, ja nyt mä en väitä, etteikö näitä asioita voi tehdä monilla muillakin instrumenteilla. Sä vaan joudut kokoamaan ne instrumentit kasaan niin kuin erilaisista lähteistä. Et tässä on niin kuin se idis, että ne kaikki tulee niin kuin samasta tuutista ja tavallaan niin kuin sillä yhdellä ainoalla tiedonkeruulla, joka tehdään sitä ihmisen hoito- ja palvelusuunnitelmaa varten. Ja tämän päivän evääksi. And now my first words in English. You didn't understand the word, of course, until now. I have prepared some of the issues you're gonna hear John Hurdis talk about before lunch. And I have told for those persons who are not familiar with RAI what kind of things we can expect to get and what kind of things we could use when we are making the big reform in our country. And the English version is coming up later on. Did I keep my timetable, Matti? I thank you for your attention and I wish you a hilarious day. Enjoy. Thank you.